Moikka, me on Aino ja me on täällä naisten MM-kisoissa vapaaehtoisena kisatoimistossa. Meidän kisatoimiston työtehtäviin kuuluu meidän kaikista vapaaehtoisista huolehtiminen. Me jaetaan päivittäiset ruokaliput, keitetään kahvia ja jaetaan vaatteet. Hyvä. Meillä työtehtävät vaihtuu myös tosi paljon, että osa meistä saattaa välillä mennä vaikka maskotiksi tai doping-saattajaksi tai itse olin äsken tuolla lippupisteellä. Joten tässä kyllä pääsee tekemään ja näkee tosi paljon kaikkea erilaista.